niin, tämä me voidaan koristaa. Tää on joku Stitch-pallo. Meiltä ei siis löydy koripalloa. Joo, siis ihan sama. Niin, ihan sama. Ja nyt mä... Kuvat tota. Niin, nyt mä siis koitan tohon saada kodin. Pysy kuvaa mua! Oho, sori. Joo, ja tuolla paistaa ihanasti aurinko. Joten eiköhän voida aloittaa. Ja mä en siis sulle pelaa yhtään kodista. Joten... Juu. Katsoit joku videolla? Tuli se. Ihan sama. Juu. Kattoko te? Ei edes oltu harjoiteltu. Ja kattoko tää. Etkö se kuvannut tuota? Kuvasin mä. Joo. Joo, kattokaa tää. Niin siis kattokaa! Kattokaa! Se meni yli! Ai saa. Jumala. Täyttä jallakaan. En mä tiedä kuka se on. Joo, sori. Kattokaa täältä. Legit melkein meni. Niin legit. Voisit ollut. Tää on tällainen. No siis on ihan tyhjää meidän videot. Siis joku on hauska, mutta tää on vähän tällainen sekava. Kato tää. Se meni koriin. Älä sitä kuvaa. Ai niin tää. Oho. Melkein kori. Ei mun jalka yllä! Yllätä. Kattokaa. Miten se pitää oikein kuri? Varmaan tolleen. Bot. Pysäytä! Pysäytä se pallo! Kiitos. Tota. Hän on se vaan! Te pitää jälkeen tiputitta. Hän on sama. No. Tukaa pää. Älä botskase tähän kameraan. Kato! Ei ees. Lähellä! Ne ei osu suoraan kattoo. Mä tehdään niin kauan, että mä saan vuori. Älä kuvaa! Olisiko musta nyrkkeilijäksi? Tää vitsi. Ota pallokin. Syöt. Ja kattokaa. Kattokaa, kiitos. Joo, toivottavasti te pidätte silmät kiinni.
Ai jaa. Juu. Varmaan katsotte tätä videoa silleen, mitä hittoa, miksi on noin huono. Totuus on se, että mä oon huono. Niin. Mä pystyisin kyllä saada tää oikeesti Mitä sä sanoit? Mä voisin saada tää oikeesti melkein ykkösellä. Juu. Nyt tää puhelin meni korista. Jee! Mä voin heittää puhelimen. Kaija nyt. Olisiko uusi nyrkkeilijä? Joo, älä kuulosta. Nää. Videon. Olisiko tässä musta nyrkkeilijäksi? Siinä, kuulostaa. Ei kun tossa meni pieleen. Alusta. Olisiko minusta nyrkkeilijäksi? Jos pallo menee koriin, silloin se on okei. Että pallokin haluaa. Kattokaa nyt. Pallo haluaa. Miten kun mua? Jos pallo ei mene koriin, niin... Tai jos pallo ei mene koriin, niin sit se haluaa, että mä en. Niin. No ei, loppuun. Niin, uudestaan. Jos pallo ei halua, että minä menen... Jos pallo ei halua, että mä menen koriin, niin jos pallo haluaa, ei halua, että mä menen... Mitä mun pitää sanoa? Jos se pallo niin ei halua, niin... Jos se pallo ei halua, että mä menen... Joo, no niin. Jos tämä pallo ei halua, että minä menen nytkään, niin silloin se ei mene tohon koriin. Niin, kattokaa nyt, ei se mennyt koriin. Se haluaa, että mä menen. Tässä on nappisuoritus teille. Noin, kiitos. Kiitos ja heippa. Ja näkemiin. Kiitos ja näkemiin. Moikka.